raivaaminen on aina ollut mun vahvuus. Ja se oikeastaan perustuu siihen, että mulla on kaksi simppeliä ajatusta, mitä mä käytän. Elikkä A, selkeä kaari, mitä mä pelaan. Elikkä mun tapauksessa on feidi. Ja toinen juttu on sellainen mielikuva, mikä mulla on päässä, joka on sama kuin palloheitto. Eli jos sä haluat heittää palloa pitkälle, niin kaikillahan on jonkunnäköinen mielikuva, miten se tehdään. Eli liikejärjestys draivaamisessa on sama, eli lantio tulee eka ja sit vasta tulee yläkroppa. Ja mitä rennommin sä pystyt sen tekemään ja vapaammin, niin sitä pidemmällähän sä pystyt palloa myöskin lyömään. Ja yksi bonuspuoli, mikä siinä myöskin tulee, on se, että mitä vapaammin sä swingaat sitä mailaa, niin sitä suorempaa se menee. Nyt mä näytän teille suoran ja pitkän lyönnin, pienen feidillä totta kai. Näin yksinkertaista voi olla hyvä draivaaminen.